Tutkimus kilpailevien yritysten tekemästä yhteistyöstä on osoittanut, että yhteistyö kilpailijan kanssa voi auttaa yrityksiä menestyä paremmin globaalissa kilpailussa. Pienten ja keskisuurten yritysten näkökulmasta yhteistyö kilpailijan kanssa vaatii paitsi tietynlaista suunnitelmallisuutta, myös sitä tiettyä asennetta ja mindsettiä sitä yrityksen johdolta ja yrittäjältä. Mikäli yrittäjä tai toimitusjohtaja näkee, että tämän tyyppinen yhteistyö kilpailijan kanssa voisi tarjota mahdollisuutta parempaan menestykseen, yritys todennäköisesti myös ryhtyy toimenpiteisiin yhteistyön aloittamiseksi. Nämä yhteistyöllä tavoitellut hyödyt liittyy usein esimerkiksi kasvun tavoittelemiseen. Monesti myös yrityksen kasvun tavoittelemisen ja kasvuhalukkuuden taustalla pienissä ja keskisuurissa yrityksissä on nimenomaan sen yrittäjän tai toimitusjohtajan halu kasvattaa liiketoimintaa ja markkinaosuutta. Täten voidaankin todeta, että myös tutkimuksissa korostetaan sitä yrittäjän ja toimitusjohtajan roolia siinä pienen ja keskisuuren yrityksen menestymisen taustalla. Yrittäjän tahtotila yrityksen toiminnan kehittämisen suunnasta heijastuu suoraan sinne kehittämistoimenpiteisiin, mitä se yritys tekee liiketoiminnan kasvattamiseksi. Liiketoiminnan kasvattaminen yhteistyöllä kilpailijan kanssa taas vaatii yrittäjältä rohkeutta ja halua ottaa riski, jotta voidaan saavuttaa ne mahdolliset hyödyt. Tutkimuksemme osoittaa, että mikäli yrittäjällä tai toimitusjohtajalla on korkeat kasvutavoitteet, yhteistyö kilpailijoiden kanssa ei itse asiassa tuo niitä tavoiteltuja hyötyjä yrityksen menestymisen näkökulmasta. Kun taas mikäli ne kasvutavoitteet on hieman maltillisemmat, voi se yhteistyö kilpailijan kanssa johtaa parempaan menestymiseen. Tähän syynä on se, että yhteistyön aloittaminen, pelisääntöjen sopiminen ja itse asiassa yhteistyön tekeminen vaatii pitkäjänteistä työtä yritysten välillä ja täten ne hyödyt on nähtävissä vasta ajan kuluessa. Kun taas nopeaa kasvua tavoitteleva yritys todennäköisesti hakee kasvua erityyppisillä nopeimmilla tavoilla ja hyödyntäen sitä jo olemassa olevaa verkostoa. Mikäli tämä teema kiinnostaa enemmän, löytyy aiheesta englanniksi kirjoitettu tutkimusartikkeli verkosta.